Joona ja Jonna, tehtävänänne on syödä 20 000 kilokaloria yhdessä päivässä. Kai se tästä lähetään. Maistahan nyt sitä. Hyi. Tää on kavalaa, kun tää ei maistu miltään. Ei se voi olla paha silloin. Tää on se kielletty hedelmä. Tää on se kielletty hedelmä, minkä niinku Jumala bännäs. Nyt tuli kyllä sit semmonen idea. Katos tätä. Sit sinne murskataan. Mä just ehkä pilasin hyvät sipsit. Tää voi olla oikeesti hyvää. Mulla on semmonen tunne. Kerro sit toimiks. Tää haistuu silti paskalta suussa. Meidän kuvausryhmällä on jännittävä päivä tänään, kun ne vaan oottaa, kun me syyä. Nyt lähtee loput, nyt lähtee! Oikeesti tuo mehukaan ei auta, kun se on niin sokerista, että mm-hmm. Meidän lähes janoo. Mä katson kuolemaa silmiin. Ja se tuijottaa mua takaisin. Seuraa Valteria, lounas. Eiks tää on lounas? Oh. Mitä kello on? Kello on vartti yli 12. Mun mielestä oli. Siis mulla on vielä tätä pari eläjää, mulla on vielä tää täällä, mulla on vielä ranskalaisia tuohon päälle. Mietin, kun sielläkin syö niinku jotkut ne, ketkä tekee niitä haasteita, mut sitten jotkut syö oikeesti tällaista ruokaa joka päivä. Maistuis varmaan teillekin. Maistuis varmaan tämmönen, eiks tää lounaan nyt sit niinku jälkiruoka. Ei varmaan syödä kaikkea, mut aloitetaan. Ja me ei oo kummatkaan testattu ikinä. Tai no sä oot testannut, mut enempää maistunut. Niin. Tää on aika lähellä pohjaa itseasiassa, kun on esitikkä. Kolmasosa. Joo, reilu kolmasosa siinä. Arkeologi Loula. Tänään meillä on etsinässä T-rexin kivessä. Kansi kiinni. Se Sami ei aukenut. Kansi kiinni. Omaiset on nähnyt kansi kiinni. Ruokailunumero. 3 tai 4. Tres. Päivällinen. Kyllä. 3. Hyvä ruoka haluaa vaan. Katso tätä. Voisiko tää video olla vaan sitä, että me katsotaan? Voisiko tää pizza hävitä tästä niinku itteksi? Me ei syötä niitä pizzaa loppuun. Ei pysty. Liian suolasta. Se oli huono valinta. Käsi ei oikeesti toimi enää. Mä yrittää vääntää tässä. Ave Maria. Siitä sait saatana jäätelö. Mutta te jo luovutatte. Mä oon ihan täynnä. Mä en oo enää hetkiä halunnut enää syödä tässä mitään. Niin. Mä en oo sen aamun jälkeen halunnut syödä enää. No joo. Mun aivot on mössöä ja mua turvottaa. Ja mun päätä särkee. Mua väsyttää mun puhe sammalta. Näissä annetuissa aikarajoissa emme valitettavasti pysty haastetta suorittamaan. Pyydämme tätä valitettavaa tapahtumaa anteeksi kaikilta kansalaisilta ja tovereilta. Ja olemmekin syvästi kiitollisia, jos saamme tämän törkeän petoksen anteeksi. Kiitos ja anteeksi.